Tervetuloa SM Liiga, tekoäly vastaan ihmisanalyysi. Tervetuloa, Petteri. Kiitos. Nyt meillä on 2/3 liikaa takana. Miltä tässä vaikuttaa tämä uusi vuosi ja uudet kujet? Se aiheuttaa minussa tunteita. Ja kohta kun tuossa paljastetaan, että mitä minä nyt ajattelen verrattuna viime kertaan, niin saatan olla aika konservatiivi, mutta on tapahtunut niin paljon asioita, mitkä ovat meinanneet mennä minun ihon alle. Ja myönnän sen, että jos olisi... Viime aikoina vai... Ihan tässä nyt sanotaan viime aikoina, että siellä niin kuin tamperelaisten kyykkääminen, Olli Jokisen jukureiden vahva nousu sieltä. Jypin tilanteet, kyllä. Mites tämä pelikanstilanne? Tässä haistan pientä piikkiä. Nimittäin silloin, kun viimeksi teimme, ihmettelin, että miten tekoäly voi olla niin typerä, että se luotti siinäkin olosuhteessa, kun minä ajattelin, että Tommi Niemelälle potkut ja kausi on mennyt ja siellä Pasi Nurminen omistaja on jo aivan hermostunut ja näin. Mutta jollain, millä ihmeen tavalla se luotti pelikanssiin, oli nyt oikeassa. Tämän 7 peliä 21 pistettä vuoden alussa on aika hyvä. On. Tämän osakilpailutappion minä nyt tässä myönnän, mutta muuta en myönnä. No sepä on hienoa. Mennäänpä katsomaan ne sinun ennusteet. Joo. Eli sieltä ruutuun. Oho. Joo. Niin kuin sanoin, että olen ollut aika konservatiivi, mutta jos todella viikko aiemmin olisin tuohon jotain rukkauksia tehnyt ja muutama peli olisi jäänyt näkemättä ja mahdollisesti Nikun hankinta olisi, ei ollut vielä tiedossa silloin Ilvekseen, niin olisinko vielä uskaltunut, koska Ilves on, Turkki on ollut takuussa. IFK:kaan ei ole vakuuttanut, mutta sitten mä olen nähnyt semmoisia pieniä heikkoja signaaleja, ehkä toisin kuin tekoäly luottaa siihen vahvaan massaansa ja dataansa ja näin, niin minä myönnän, että vaikka päädyin tähän samaan, niin se ei ole minun ikään kuin loogisuuttani. Että kun esimerkiksi Niku tulee tuonne Ilveksen mukaan niin, ja ykkösyveseen pelaamaan ja saadaan hienosti lähtemään Ilves takaisin nousuun, koska viime aikoina, jos kuntopuntaria katsotaan, niin molemmat tamperelaisjoukkueet on ollut hieman haasteissa. Joo, ja se, että miksi minulla Ilves on sitten kuitenkin tuossa ihan ykkösenä, on se, että vaikka nyt runkosarjassa on viime aikoina ollut vaikeaa, niin se pelitapa on niin sellainen toisteinen, robottimainen ja tämmöistä niin kuin perinteisintä mahdollista suomalaista lätkää. Ja vähän siihen Niku vielä lisäksi, ja muuten jo huikeat pelaajat, Antti Pennanen päävalmentaja, niin minä sitten kuitenkin ainakin vielä pysyn sen takana, että Ilves tämä veisi. Oletko siis sitä mieltä, että esimerkiksi pelitavalta on vähän erilainen, jukurit ei sitten pärjää siellä? No ei, joo, kyllä juuri. Tämä on hyvä kysymys, koska mutta Niku olisi muuten ollut mahtava pelaaja jukureissa. Koska se olisi voinut sopia hyvinkin sen. Niin, se on luistunut lätkää ja Niku olisi ollut mahtava myös Tapparassa, mutta tämä meni nyt niin, että koska Nikussa on ne omat riskinsä ja näin. Ja sitten IFK:ta mä olen joutunut katsomaan hyvin kaksinaisissa tunnelmissa. Välillä olisin heittänyt sen tästä omasta arviostani pois. Välillä pidän sitä, mutta nyt mä näin yhden semmoisen mielenkiintoisen Tappara-ottelun, missä IFK löi parasta pöytään Tappara, minkä kykeni. Ja nyt tässä minun arviossani se voi olla IFK, joka nimenomaan sen Tapparan pudottaa siinä jossain pudotuspelivaiheessa tuossa. Sehän riippuu paljon siitä, mitä runkosarjassa tapahtuu. Mutta mennään tekoälyn ennusteeseen. Katsotaan, kuinka konservatiivi tekoäly on. Jos verrataan tuonne joulukuuhun, niin siinä on sama kärki. Tappara ja vahvasti Pelikans edelleen siellä, niin kuin jo äsken vähän keskusteltiin. Ja HIFK on tuolla kolmantena. Joo, minä arvostan sitä, että tekoäly sitkeästi luottaa edelleen Pelikansiin ja myönnän siltä osin. Mutta tämäkin on tietyllä lailla rohkea uskoa, että viime aikoina ailahdellut Tappara silti vie koko potin sitten. Ja Ilvestä ei näissä karkeloissa näytä näkyvän. Ja niin. Onkohan IFK löynyt sitten tuossa skenaariossa sitten Ilveksen pronssipelissä? Itse asiassa siellä taitaa olla sillä lailla, että Ilves ottaa Kärpiltä, joka on ollut nousujohteinen nyt tässä, kun puhuttiin valmentajavaihdoksesta, niin nyt sitten heillä on kuitenkin mennyt vähän parempaan suuntaan sen jälkeen. Ja taitaa käydä niin hassusti, että jos siirrytään tuonne runkosarjakatsontaan, niin tässä nähdään joulukuun ennuste ja sitten tämä nykyinen tammikuun ennuste. Ja isoin huomio täältä täytyy ottaa esille on tuo, että tuo kärki, sen pistemäärät tippuvat alaspäin, alhaalla ja keskellä pistemäärät nousee. Ja nyt jos me katsotaan tuota playoffs-rajaa, 91 pistettä ja kolmosena runkosarjassa HIFK 102 pistettä. Siinä on 11 pistettä väliä, se on hirveän tiivistä, ja niin kuin tiedät, niin jos tuonne ensimmäiseen playoff-vaiheeseen joutuu, niin sitä voi olla sekä hyötyä että haittaa, mutta on todella
tärkeää, että mihin kohtaan tuossa runkosarjassa joutuu. On koska näin. Se tarkoittaa sitä playoff-puuta ja sieltä kyllä. tulee välillä vaikeita kyllä, kyllä. vastustuksia. Kyllä. Kyllä. On hyvä, että meillä on nyt tämä runkosarja tässä nyt näköisellä näin voimakkaasti. Nimittäin se on se tekijä, mikä saattaa myös olla ero minun, joka pohjaan myös jossain määrin tunneälyyn tässä analyysissä ja sitten tietenkään tekoäly ei tunteile. Ja nyt tässä runkosarjapeleissä viime aikoina on tapahtunut niin paljon, juurikin tätä, minkä kuvasit tuossa hienosti, tätä tasoittumista. Kuka tahansa, jopa Saipa on ottanut sieltä hienosti, voiteen. Jopa kaksi perättäistä. Kyllä. Niin se, että kun tuossa on tuo nerokas tuo sarjataulukko, ruotsalaiset ovat matkineet, sitä onkohan Sveitsissäkin matkittu, että siellä on tuo kymmenes sija on joillekin eräänlainen mestaruus. Niin siellä pelaa, tai paneille ainakin, kun kyllä, päästään. Kyllä, on. Että kevät jatkuu siinä ja pelit jatkuu, niin sen takia tämä kärkikin on saanut vaikka ne pelattaisiin siellä Nokia-areenassa, niin sinne tulee niin kuin elämästä ja kuolemasta pelaavia joukkueita. Sekin on tasoittanut kyllä. tätä. Ja tämä jollain lailla niin kuin myllertää minun tunnemaailmaani. Ja siinä mielessä en ehkä ole yhtä niin kuin viileä kuin se tekoäly on. Onhan siellä tunneesimerkkejä. Tepsin tappio alkukierrossa, Kärpät jyrää kaksi matsia ja sen jälkeen tippuu pronssimatsiin. Että kyllähän se todellakin tuolta alhaalta voidaan mennä lujaa eteenpäin tai sitten tulla Joo. Vähän niin kuin seinä vastaan hyvin nopeasti. Mutta täytyy myöntää, että kyllä toi näissä ennusteissa, jos katsotaan sitä raakaa dataa ja jätetään tunteet vähän pienemmälle, niin sen tekoälyn mielestä, niin kyllä toi kärkikasti tuolla on yllättävän vahva. On se vahva tuossa, ja kun se ei näytä luottavan edes tuossa runkosarjan lopussa jukureihinkaan. Mihin se mahtaa perustua? Että? No jukurien siis sinällään kyllähän runkosarjassa jukurit nousee, on ennusteissa selkeästi nousu. Mutta ei niihin asemiin, missä esimerkiksi tällä hetkellä, kun tietysti tiedetään se faktisesti oleva sarjataulukko tällä hetkellä. Mutta että ihan tässä nyt pieni kyykkäys on ehkä luvassa jukureille. Ihan pieni, mutta ei kauhean suunnitelma. Merkittävä, jos katsotaan tuonne muihin, mutta sitten playerikiekko ja siellä tulee valitettavasti nyt tämän ennusteen mukaan vastaan vielä kovempaa ja Kyllä. Tästä minäkin olen samaa mieltä, että vaikka jukurit on osoittanut todella kovia merkkejä, kaatanut tuossa nyt Tapparaa ja kaikkiakin kärkijoukkueita ja muuta, niin ehkä se pelitapa ei riitä, eikö riitä sitten pelaajamateriaalikaan ja tämmöiset asiat. Se on ehkä enemmän se data sieltä pelaajamateriaalista ja aikaisemmista. Et nythän täytyy muistaa, että nyt kun on menty kautta eteenpäin, niin tämän kauden data painottuu ja viimeaikaiset toki painottuu, koska sieltä poistuu tekoälyn mielestä se aikaisempaa historiaa ja kautta on taas menty 1/3 eteenpäin. Ja se tuo sinne malliin toki selkeästi vaikutusta. Se, että esimerkiksi me käytiin äsken keskustelua, että tamperelaiset kyntää vähän tässä viime aikoina kuntopuntarissa ei ole mennyt niin hyvin, niin se ei vielä tekoälylle yhtenä signaalina tiputa niitä pois tuolta. Muut signaalit tukee. Kyllä, mutta kyllä se on siellä selkeästi vähentänyt sitä runkosarjan pistemäärää. Minä haluan suhtautua itseeni kriittisesti ja oppia myös tässä tekoälylogiikkaa, niin mahtaako se olla, että minä saatan joidenkin yksittäisten tekijöiden perusteella niin kuin vähän heilahdella enemmän, vaikka olkoonkin, että tuo lopputulos on minulla nyt loogisesti siitä, että eli tuo taitaa olla se tekoälyn juttu, että joku yksi tai toinen tai kolmaskaan tekijä ei vielä sitä isoa kuvaa muuta. Niin, tai se ei muuta sitä niin paljon. Joo. Tekoälyn hieno juttuhan on siinä, että niin kuin aikaisemmin keskustelimme, että tekoäly pystyy analysoimaan niin tässä liiga kuin muissakin käyttökohteissa, niin tuhansia erilaisia parametreja katsomaan, miten ne vaikuttaa lopputulokseen. Ja sitten päätymään sieltä niihin 30-40 niihin tärkeimpään asiaan, ja jotka vaikuttaa sitten esimerkiksi lähes prosentin luokkaan siihen lopputulokseen. Mutta minä tulin vastaan tuossa Pelikanssissa, myönsin, niin mahtaisiko tekoäly sinun suullasi myöntää, että TPS:n kohdalla ei kaikki mennyt ihan niin, TPS taisi olla siellä kolmensakissa. TPS oli kolmensakissa ja se mitä Tepsille tässä näkyy, niin nyt ne pienet, Tepsin pieni kyntäminen, tai ei ehkä kyntäminen, mutta pienet epäonnistumiset tässä alkuvuodesta näkyy selkeästi siinä, että Tepsi on tuolla alkuvaiheessa, ehkä Luko voittaa, mutta sen jälkeen päätyy playoffeissa ongelmiin, eikä pääse sinne pronssimatsiin asti. Et sen verran se on vaikuttanut siihen, nämä pienet muutokset datassa. Et täytyy myöntää. Ja tekoäly analysoi aina sen datan ja hence peli kanssa pysyy siellä, joka on hyvin suorittanut. Tamperelaisilla pikkasen haasteita tulee vähän alaspäin sieltä tuon runkosarjan osalta, mutta se playoff-kiekko on playoff-kiekko ja jää erittäin mielenkiintoiseksi, kun seuraavan kerran tavataan siinä varmaan jossain lähellä playoffien alkua, niin
katsotaan, että miten meidän ennusteet on pitänyt tämän loppukauden ja kuinka hyvin nämä tämmöiset pienet satunnaiset tunnetekijät ja tekoälyn data, niin miten ne on muuttunut? Minä teen kaikkeni, että pysyn vähintään tekoälyn tasalla näissä asioissa, koska minun täytyy tässä taistella melkein jopa jo oman leipänikin puolesta. Sanoin aikaisemmin ja toistan sen nyt. Paras lopputulos tekoälyn käytössä päässä tulee siitä, että käytetään tekoälyä ja sitten otetaan ihmisen intuitio ja osaaminen ja yhdistetään ne. Sillä tulee paras lopputulos. Tuo kuulostaa hyvältä. Näin tehdään.